Gutterman Aquascope 550 maamikrofonisetti. Täältä löytyy meidän perinteinen maamikrofonisetti. Eli täällä on kuulokkeet, sitten itse keskusyksikkö, 3 maapiikkiä, sitten on maamikrofonin kahva, kolmijalka ja sitten maamikrofoni. Ja sitten käsikahva noihin maapiikkeihin. Itse laitteesta löytyy sitten monipuoliset ominaisuudet, eli saadaan tuosta valo ja kontrasti päälle. Sitten sieltä löytyy erilaisia suorituksia, 0–5000 Hz suoritukset. Eli kuunnellaan koko taajuusaluetta. Sitten on 1000–5000, eli sitten metalliputkien taajuusalue. Ja sitten löytyy tuo 0–400, eli muoviputkille tarkoitettu alue, missä sitten matalempia taajuuksia vahvistetaan ja niitäkin sitten voidaan korvalla kuulla sieltä. Näytössä näyttää spektriä, että minkälaista ääntä se kuulee, ja sitten se antaa aina kun painaa kuuntelukoodissa niin sen palkin sitten, eli kertoo kuinka kova ääni siinä on, ja vuoto pitäisi sitten löytyä sieltä korkeimman palkin kohdalta, mutta siinä sillä lyhykäisyydessään Aquascope 550 maamikrofonisetin sisältö ja käyttö.